Siiri-äiteen Rantanen on yksi suomalaisen naisurheilun suurimpia tähtiä. Siiristä on ilmestynyt kirja, mutta koronaepidemian vuoksi emme järjestä mitään perinteistä kirjajulkistamistilaisuutta, vaan haastattelen Siiriä täällä hänen kotonaan. Siiri kertoo urastaan, sen huippuhetkistä ja mitä kaikkia kommelluksiakin tuohon pitkään uraan on mahtunut. Muistatko vielä, kun juteltiin niistä ensimmäisistä suksista, että kun ne veistettiin ihan koivuhalosta? Niin, tehän tehtiin. Eihän silloin ollut vielä mitään, että täällä olisi tällaisia suksia. Ainakin me tiennyt. Joo. Nehän tuli sitten vasta, kun me tultiin Lahteen ja sitten me sain sitten Järvisiltä suksia. Joo. Niillä hiihdettiin ihan... Niillä, minähän äitisuksilla sitten hiihin siellä Wärtsilässä 44, kun mä hiihin sen ensi kerran kansainvälisissä kilpailuissa. Niinpä. Mistä sen sauvat tehtiin? No minä sain sitten Rottenkin sauvat Järvisiltä kanssa. Joo. Itse mä tein ensin siihen asti. Niin käytiin näreitä? Näreitä kuin koivusta. Koivuja. Koivusta. Meillä oli hyvä mehtä, missä oli just kasvu semmosia. Minä kävin katsomassa suoraan ja sitten huoliin ja uunin päällä kuivatiin ja tehtiin itse sommat ja isän kengän varresta tein sitten ne nahkat ja kävin metästä, ei kattoks mikä se on se, mikä kiertää. Joo. Siitä ja joo. Sillä lailla sitä päästiin eteenpäin. Minkälaiset monot oli? Monot. Monoja ollut silloin vielä. Tallokkaita, semmoisia mitä teki suutarit. Joo. Millä ne saatiin kiinni siihen sukseeseen? No mitä kannan takaisilla. Ja onhan niissä kärki. Joo. Kärki on niissä. Mites niillä pääsi sitten ylämäkeä? No, kantapiat maahan. Ja kantapiat alas, kun mäkki laski. Joo. Jos oli kova mäki. Oli se jännää. Oli se. Se täytyy osata ja vartalon kanssa sitä mentiin. Joo. Niin siitä te varmaan muuten opitte sen sitten, että olitte tosi hyvä laskea mäkiä sitten. Ei, ihan... ei mua koskaan pelännyt. Joo. Kun vitosella jo minuutin voittaa parempi kuin minä. En me tiedäkään, kun ne oli kolme sisarusta oli siellä kilpailussa. Mä että ne nyt voittaa minut tulle menne, mutta ei, minä ensimmäisenä läksin, niin minähän saa olla maalissa pitkään, niin kun ne tuli maaliin. Menitte karkuun muita. Niin, Veikkonen. Minä menin omia menoja. Sitten niin. Sitten löysitte miehen ja perustitte perheen ja vähän... No niin, me oli silloin vielä nuori. Ja me olimme se, tuli parin kolmen vuoden päästä vasta seurusteltiin ja sitten vasta... Joo. Siitä syntyi sitten se avioliitto. Ja teillä oli kaksi lasta, kun lähditte sitten oikein pärjäämään niin kuin kansainvälisissä kisoissa. Joo. Joo, minä siellä hiihin sen yhden pojan välissä, mutta sitten kun mies sanoi, että pitäisi tehdä toinen poika, niin kiireellä tekaistiin toinen ja sitten jo läksin hiihtämään taas, kun se oli muutaman kuuan. Joo. Mm. Niin ja silloin oltiin töissä niin kuin 6 päivää viikossa. Niin. Joo. Kyllä. Joo. Ei paljon oltu leireilemässä sitten? Ei, minkä sitten iltasilla tein ja minä juoksin, minä olin täällä kaupungissa, en minä nyt ihan täällä ollut tuolla. Joo. Niin juoksin kotiin. Niin, te taisitte käydä ihan töissäkin niin kuin jalkapelillä. Niin, ainakin pois tulin. Joo. Kun mä ohi meni linna-auto, niin mä tulin kaupunkiin autolla, mutta sitten poispäin. Mä olin yhden ajan kuin auto, kun mun olisi pitänyt mennä torille, niin kun juoksin. Niin. Mä et juostiin ja aina vähän käveltiin ja taas otettiin pyrää. Siinä tuli lenkki. Joo. Noppoitta. Ja sitähän mä aina tyttölle niin kuultiin leirillä, että työ, jos vaan sakissa kävelette, niin ei siitä tule mitään. Se pitäisi yksinään mennä ja ottaa kovia pyräyksiä. Niin. Nopeutta. Joo, sillä se kunto lähti niin kuin nousemaan. No niin, tuossakin on kova mäki tuonne mäelle, Kivistönmäelle. Joo. Ylämäet juoksitte ja kaikki. Kävelitte. Ja välillä. Joo. Sen kun hengitys aina leppuutti, niin taas lähti. Niin. Mutta meidän suksen voitelu meni siellä. Joo. Yhdistetyn pojat pani Velisaarinen ne voitelemaan, niin eihän ne luistanut minnekään. Kaikki meni ohi laskulossa. Joo. Ne ei niille pääsy minnekään. Sitten veli Saarinen sydämillä lähtiessä, tai sanotaan, että eihän teitä pois. Tyhän viittää 3 minuuttia venäläisille, kun laski niitä aikoja. Niin. Minun on jaaha.
Jos me voitetaan itse sukset, niin me pärjättää. Voitelitteko? Voitelin. Mie voitelin itse ja Kiurua, kun voitelin näihin kahden tytön sukset. Joo. Ohelin tämä meilläkin vielä. Olihan se neljäs. Oliko se hurja jännä sitten se, kun te lähditte siihen venäläisen perään? Niin Joo. Kyllä, kyllä. Huuteliko ne kovasti ladun varrella, että ohi vaan, ohi vaan? Joo, että mitenkä sä Kiurua, kun se oli siinä huutimia, kun nyt taittaa venäläisen piruperri. No eihän me siinä nousussa saanut kiinni, mutta laskussa. Joo. Se oli huono laskema. Me olisin mennyt päälle, mutta me oli hyvä kiuja. Joo. Niin, niin. Me olin panna jalat ristiin, jotta en mennyt päälle. Joo. Mm. Mitäs sitten kun maaliin tuli? Niin tota... No eihän sitten. Se itki ja minä menin sitten louduttamaan, että näin sitä käy, kun liian kovasti läksit. Mutta eihän se jää ymmärtänä venäläinen. Niin. Mutta kuhanpa nyt. Ei, kyllä Velisaarinen kävi sitten onnittelemassa, mutta ei mitään muuta. Mm. Mm. Pääsittekö sanomaan, että... En viittinä, oli... en viittinä sano. Joo. Taputti olevan, että onneksi olokkaan sanomaan. Niin. Mm. No siinä, se oli se radiohaastattelu heti kilpailun jälkeen, niin lähetitti Kallellekin terveisiä, että no ei tarvitse pyykkiä pestä. No kun piti jotain sanoa, niin... Joo. Elämään, niin, niin ja se on. Legenda siitä. Joo. Nämähän oli. Kivoja saa tämmöinen kirja. Ensimmäinen kirja minusta. Siitä puhuttiin silloin, kun tulitte kultamitalin kanssa kotiin sieltä niin. Olympialaisista, niin ei ne juhlat ollut kovin kummoset täällä no Suomessa. No ei ollut meidän Kalle Törötti tuossa seurahuoneella, niin. Joo. Oli siinä ollut sitten hiihtoseuran yksi mies, mutta se kun meni niin myöhään, niin no ei hän jaksa odottaa lähtenä pois. Niin. No Kalle oli ja termospullossa, eli se kiuli jäähtynyttä kahvia, niin mies sanoi, että no ei me nyt sitäkään juuvatta, eikä me ajella kotia. Mm. Ei meillä ollut autoa, se oli tullut autolla, kun tuota, meillä ei ollutkaan tänne silloin vielä autoa. Joo. Mutta sitten oli, mitkähän auto se tuli perästä ja sanoi, että jäävyypi kotia. Joo. Tänään emme mentti. Ja se kultamitali on kuitenkin viimeinen kultamitali yhä, mitä on viestissä. No sitä ja niin hyviä hiihtäjiä meillä on ollut. Niin jo. Ja ei, ei. Venäläiset on hyviä ja norjalaiset tuli sitten. Ja... Joo. En minä muista. On se tota, ihme, ettei ole tullut se. Ei. Meillä oli vaan luojan lykky, jotta tytöt hiihti hyvin ja mikin vielä pärjäsi ja se oli huonon panivat. Tai ei se huono ollut, mutta sitten kun me hiihettiinhän me 1,5 kilometriä ainakin rinnakkain. Joo, niin on. Ainoa, että ei, mä eilen mies, no ei vielä mennä. Joo. Katsotaan, miten se lähtee pöristelemään. Ei se mennä nimi. Sitten Silvenä se Lassi oli siinä. Se meni, oli se mäkimonttu siinä ja siinä meni, niin nosti sitä. No nyt menet ohi jo. No miari, no siinä se takana on. Niin. Sehän jäi sitten heti. Joo. Minä sanoin, tässä on sitten kuin luikutella maali. Yhden semmoisen filmin löysin tuolta internetistä. Siinä nähtiin justiinsa siinä kohtaa, kun te lähditte menemään. Ihan totta. Joo, se jäi ihan seisomaan siihen. Niin. Ihmettelemään. Että... Niin, niin se meni ihan lukkoon. Joo. Se ei päässyt minnekään. Mie en päässyt, kun en 100 metriä mie katon, niin eihän sitä tahtona nähdä. Sillan takana ei ollut. Joo, mutta tiedätkö, se oli vähän siinä, että sä lähit niin kovaa. Niin sen takia se näytti, että se minä tiedän, mitä kovaa pääsikään. En mä tiedä. Joo. Se oli hyvä kunto vissiin. Oli, oli. Sehän oli mukava. Toi se. Niin, sieltähän tuli semmoinen episodi siellä, tota, Höki Eevalahan jos sukset siellä tota, harjoituslinkille. Niin, itkeskeli katkes. Siellä, että kun nyt meni ainoat sukset. Niin, joo. Ei teillä ollut kuin yhdet sukset mukana, mutta niin. Oli siellä niitä. Oli. Iso pinkka, kun minä nyt tiesin sen. Joo. Mie sanoin, mene hakemaan, että siellä on Velisaari siellä suksi. No se mä en yksinä. Itkin, ei, ei, Velisaari sanoi, ei meillä ole suksia. Hmm. Mie sanoin, on, on, varmasti on. Ja kaikki tytöt lähettiin 4-50. Mie sanoin, missä ne sukset on? Ai mitkä sukset? No mitä me lähetettiin, minä en tiedä varmasti, että 4 lähetettiin. Hmm. Nippusuksia. Mie sanoin, nehän oli tuossa eteisen nurkassa. Kun minä kävin jotta kirjaa hakemassa. Jaa, no miten, minnekin se nyt on?
No sitten se läks, no hieman kattelee. Selvisi oma huonossa nurkka. Meidän on löytyhän ne sieltä. Niin. Järvisesuksia oli niin. Kaikki. Joo. Jokaiselle oli ja sehän on iso nippu, kun se sanoi, että on ihan monet sukset. Mm. Joo. Ei, me suotu sitten, kun se Eeva saa vain sukset. Nehän jää sitten sille Velisaarisille. Mutta se sitten myi, sai rahat ja osti kelloja vaimolleen. Mm. Se oli niin, ei se mulle sitten mitään haitana, niin. Kunhan sai Eeva-suksia. Mutta ajatellaan, että teillä ei ollut niin kuin nykyään, ihan pikku lapsillakin on monta parjasuksia jo. Niin, niinhän on. Teillä on yhdet. Ei. Kyllä mie sain suksia jäänyt, mutta niillä ei. Eevallekin käytti siellä, mitä nyt Pietarsaaressa on suksia, en mie tiedä minkälaiset sillä on, mutta sai sitten järvissä sukset. Joo, no ihan hyvä, että saa. Eevahan oli aika hyvä hiihtäjä siellä päin. Ja pärjäsi täälläkin Lahdessa aika hyvin. Joo. Ja aina vieläkin ollaan hyviä ystäviä. Niin. Se on niin minusta seuraava vanha. Niin on. Sekin ei ole 90. Mites nykyäänkin niitä tehdään? Joka aamu ja lähdette Savojen kanssa? No ilman muuta, ilman muuta. Tuosta vaan tuonne rantaan ja sieltä ympäri. Eikö se on tuo hyvä kunnon sala? No se jää siihen. Ennen sitten tänne kun tultiin, niin minähän vielä kävin tuota Salpurilla. Nyt en ole enää kävellyt Salpurilla. Joo. Minkäinen pyhän aina käyttiin pitempi lenkki, 20 sitten. Ja olette suksillakin käynyt vielä aika useasti. No pitää sitä opetella. Kun jaksaa kantaa vielä sukset. Joo. En viime talvena en kyllä paljon hiihtänä, kun ei tullut tuohon jäälle lunta. Silleen tuli, mutta niin paljon siinä ei tehneet latua. Joo. Sitten satoi vettä ja sitten tuli se vesi nousi ja sitten meni tämmöiseksi se lumi. Joo. Ei siinä päässyt. Mutta niin vähän huonoksi, mutta saa nyt nähdä tänä talvella. Kun minäkin viittin, minä olen tullut, onhan se tullut jo marraskuulla tuo mäille latu, niin joo. Siinä pystyy sitten meidän hiihtelemään. Niin, mutta se on niin mäkistä maastoakin. Ei, mutta se on tullut 2 kilometrin latu, se on ihan sillä mäellä vaan kiertää. Jaa, siellä, joo. Joo, siinä joo. On vaan pien nousu, jotta kyllähän nyt näillä käsillä vielä nousi. Kummasti. Kun on sauvat käsissä. Niin. Kun on oppina sauvojen kanssa kävelee. Totta. Sauvoilla on ihan mikä vele. Kyllä. Hyvä. Semmoista mukavaahan se on ollut tämä urheilu. Voisiko sanoa, että kannattaisi kaikkia urheilla lasten? No kyllä kannattaisi. Ainakin yrittää. Eihän kaikista tule, sehän on selvä. Tulee sairauksia ja kaiken näköistä tulee. Eikä perheestä pääse ja sen se muuta. Mutta pitää olla tämmöinen oma tahto, jotta eteenpäin vaan. Hienoa elämää. Kiitoksia Siiri Rantanen, että sain kirjoittaa teistä kirjaa. Kiitos. Mä olen ihan mielissäni, että tulihan se sitten viimeinkin. Johan tässä vielä saan